Sä et jaksanut niitäkin puhistaa. Joka kerta Harri. Paitsi nyt on se kalkki jäänyt jo niin, ettei se enää lähde niin hyvin sitä pois. Tässä pussissa ovat nyt pienimmät pienokaiset. Ja tässä isot. Jännä vähän kuinka monta on hengissä. Pystyssä. Mitä siellä vielä henkissä ollaan? Tuossa haavikossa. Tiedätkö mitä minä just hoksasin? No. Mä en oo kertaakaan käynyt kattoo mitä siellä Akvaarissa liveenä. Aina kun minä oon ollut teillä, niin en mä koskaan muistattu kattoa. Mä oon laitettu vain ne web-kameralla. No niin. Tämä on yksi sankoja hautaa. Otapa tuo tuosta pidättelettä hetken. Ja aukaisi se jo, että sitten tulee hattia. Ai sulla on ollut näitä pusseja säästössä? Niin, ne on just tätä varten säästänyt. Hunksi on vähän heikossa hapeessa ollut nyt muutaman päivän, mutta ei siis makoillut, mutta että on ollut vähän omissa oloissa, että se voi olla, että se ei kestä. Mut se ei nähnyt tuota pitkään aikaa. Itse on sinne tuota taustavaloa. Niin. Hunksi on kehitysvammainen. Näytä nyt kukaan hunksi. Tuota se siis onko nuo niitä tetroja? Riotetroja. Niin tuo hunksi tuo kehitysvammainen. Ja siellä on Hermanni, Pinky and the Brain ja sitten Hermannin 2 jalkavaimoa. No niin, jatkamme seuraavassa osiossa. Mitä päivä.